Hälsningar från Malmö. Olla Swedbanken stadionin edessä Malmö FF kotipesässä, ehkä pohjoismaisen huippujalkapallon kehdossa tällä hetkellä. Parin päivän vierailuja lukuisten skonskaksi käytyjen keskustelujen jälkeen, niin mä en aio vertailla pelaajien tai valmennuksen tasoa Suomen ja Ruotsin välillä. Sen sijaan mun silmissä on vilkkunut lähestyvät eduskuntavaalit. No miksi? Tässä on muutama syy. Valtion ja kuntien tuki urheilulle ja erityisesti urheiluseuroille on täällä Ruotsissa eri luokkaa kuin Suomessa. Tämä koskee sekä suoraa rahallista tukea että sitten olosuhdekehitystä ja olosuhteiden hintaa. Esimerkkinä noin 500 pelaajan seura tässä Malmöön ulkopuolella niin saa valtiolta ja kunnalta 50 000 euroa suoraa tukea ja sen lisäksi käyttää vielä ilmaisia olosuhteita. Toisena tärkeänä asiana on urheilu ja liikunnan ja koulunkäynnin vahvempi yhdistäminen täällä. Ja tämä koskee sekä liikunnan ilosanomaa, liikkumisen riemua, että toisaalta sitten tavoitteellista pelaajakehitystä. Näiden kahden asian lisäksi niin yhteisiä haasteita on paljon. Vapaaehtoistyön murros, mitä käsittelin edellisessä blogissa. Lasten, nuorten ja aikuisten liikkumattomuus ja toisaalta huippu-urheilun asema. Niin, niistä vaaleista. Yksi merkittävä syy lasten ja nuorten kustannusten alhaisempaa tasoa täällä Ruotsissa on nimenomaan valtiolta ja kunnilta saatava tuki. Selvitä, mitä sun eduskuntavaaliehdokkaas, miten hän aikoo edistää liikuntaa ja urheilua. Voitaisiko me potkia kestävyysvajetta pikkusen pienemmäksi? Esimerkiksi tunti liikuntaa päivässä nakertaisi sitä vuosittain noin 2 miljardia euroa. Entäpä sitten vapaaehtoistyö, sen edellytykset ja aseman vahvistaminen, yhteisöllisyys, suora rahallinen tuki seuroille tai olosuhteiden kehitys. Mä luulen, että näissä asioissa niin Suomessa muutama euro lisää tuottaa tuplasti takaisin tulevaisuudessa. Palataan asiaan ja odotellaan vaaleja jännityksellä.